No niin, nyt on alkamassa jälleen 2400 pistettä Warhammer Fantasy Battle-matsi. High Elfit vastaan Vampire Council. Ja tässä on semmonen tilanne, että vastapuolella oleva pelaaja pelaa ensimmäistä kertaa, pelaa itse asiassa minun Vampire Council-armeijalla myös minun tekemällä listalla, eli sen verran tässä voi sitten puolueellista syyttävää sormea osoittaa, jos jotain on päin helvettiä. Mutta lähdetään liikkeelle deploymentista, eli siellä on Wargeisteja 3 kappaletta, Direwolfeja, jota proksittaa hienosti Goblineiden sudet, jäi näköjään mulla kotopaikalle noi omat Direwolfit, Vargulfi, 40 kappaletta Cryptcoleja, 30 kappaletta Graveguardeja Great Weaponeilla Full Command, ja sieltä löytyy 4-levelin Vampire Lordi, joka tietää Invocation of Nehekin, Tanssimakkaran, Ellis Vigorin ja Curse of Yearsin. Sen takana on Korpsekartilla ratsastava Necromanceri, joka tietää Invocation of Nehekin ja tuon Gaze of Nakasin, ja Korpsekarttiin on ostettu Balefire, eli se, mikä vähentää sitten vihollisen makeen tehokkuutta. Ja sitten täällä oli tämmönen Rokuelauma, eli siellä on Skeleton Warrioreita läjä ja zombeja läjä. Zombien edessä on Hexfrightteja. Tajusinpa juuri äsken, että enpä vähän olla tehty Vanguard-liikkeitä tässä, eli ne varmaan pitäisi tehdä ennen, mutta no, nyt tuli ennen Vanguardia. No, High Elfien puolella 14 kappaletta Silverhelmejä, ja sieltä löytyy ratsastava PSP. 10 kappaletta Sisters Avelorneja. Siellä näköjään ottaa, täällä on tämmönen järjestelmäkamera tällä kaverilla, niin hän ottaa vähän laadukkaampia kuvia sillä. Sitten löytyy Great Eagle, 15 kappaletta White Lioneita, 25 kappaletta Phoenix Guardia Full Commandissa, 15 kappaletta Swordmastereita, 30 kappaletta Spearmaneja Full Commandi, Life Archimage, joka tietää Earthbloodin, Flestystonein, Throne of Winesin ja Dwellers from se kuitenkin, Dwelleri. Close enough. Sitten on Dragon Princeit ja Reaverit, jälleen kerran ei niitä Vanguardia tehty. Koska oli ensimmäinen peli kyseessä, niin maasto on hyvin simppeli. Me päätettiin, että ei ole maagista maastoa, ja siellä on Forestia. Tuli 2 settlementtiä. Settlementeissä sitten korvattiin noi Sinister Structure tai mitkä on ne taikajunut tommosilla kivipaaseilla. Sitten kaveri laittoi erittäin mielenkiintoisen mettän tuohon keskelle siitä. Se vähän aiheutti deploymentissa harmeja. Riverinä, joka on nyt sitten, Riveri on tommonen perus lammikko, talo. Täällä oli Tower ja tuolta löytyy sitten siis oli jälleen kerran joku Sinister Structure, mikä on siis Impass of the Hardelli. No eipä nyt heitetä sitä aloittavaa pelaajaa vielä, kun Vanguardit muuttuu, niin otetaan siitä. Katsotaan kohta. No niin, nyt on Vanguardikin tehty, eli siellä Vanguardin Olli voitti Fear, tai Nikko, The Fear. Eli sudet tuli eteenpäin, Reaverit tuli tonne taktisen 22 tuuman päähän, että saadaan frenzy-testejä sieltä. Sitten Hexwrightit tuli täältä ovelasti jokea, kuten mainittukin, niin joki ei ollut maaginen vaan, tai bondi, että se on perusbondi siinä aggressiivisesti. Ja otetaan tosta aloittava pelaaja Mikko deploya sekana, niin Mikko saa +1, eli tässä oli minun heittoni 4, ja siellä on Mikko, ja se oli nopea voitto. Undeadit aloittaa, Vampire Council aloittaa. Vampire Councilien eka vuoro on pelattu. Ja nopeasti niin siellä etenee kaikki, ketkä pystyy marssimaan, niin marssi täydet eteenpäin. Zombit
oli vähän huonosti, jäi sinne laahustaan perään ja varmaan jää koko pelistäkin pois. No katsotaan miten käy. X-Rightit meni metikköön jemmaa. Ja täällä oli epäonnistu Frenzy-testissä ja luonnollisesti Charkessani jäi sinne sitten. Wargulfi tulee sitten. Wargeistien isoveli tulee sanoa, että älkää kiusatko siellä. Mikä se on. Taikuus yksinkertaisesti niin yritti Curse of Yearsia White Lioneihin. Se dispellattiin ja sitten tanssimakkara liikutettiin kotsekarttia ja aiheutti sen, että näillä kaikilla sitten Always First Strike. Ei todennäköisesti vielä tässä vaiheessa vaikuta peliin, mutta tästä alkaa sitten High Elfien ensimmäinen vuoro. High Elfien ensimmäinen vuoro on pelattu ja poikkeuksellisen pientä liikettä, ei ollut niin aggressiiviset haltijakut yleensä. Sisterit meni taloon ja tappoivat valitettavasti vaan yhden Hexwrightin tonne metikköön. Tässä muuten sitten yritin Spearmaneilla charketa Wolfeihin, mutta epäonnistui ja siinä oli semmonen ajatus, että jos se olisi onnistunut, niin sitten Kotka olisi uljaasti mennyt ottamaan iskun tiimin puolesta. Niin sanotusti, mutta nyt kun epäonnistui, niin Kotkan ei tarvinnut mennä sinne vielä kuolemaan. Tänne pikkusen järjestettiin, ollaan taas teoreettisen charken päässä ja siinä on Wargulfikin sitten tulossa antaa rakkautta ensi vuorolla. Nopeasti taikuudesta, eli Throne of Vines meni läpi ja Flesh to Stones, eli siellä on 7 Toughnessin Swordmastereita, tervetuloa. Siinä on. Tästä alkaa Vampire Countsien kakkosvuoro. Vampire Countsien toinen vuoro on pelattu. Ja täällä kävi niin, että nämä pahuksen skeletonit onnistui sarkeen tänne mun Silverhelmeihin ja tää kyllä otti päähän. Ja kävi niin, että onneksi sentään 10 rollista niin 5 kuoli Dangerous Terrain-testeihin. Ja heitin yllättävän hyvin näillä 3 strengthin Silverhelmeillä ja yhteensä kuoli Combat Resolutio mukaan lukien niin 13 kaveria. Tosin sit siinä kävi semmonen huono puoli, että ne ei ole enää joessa. Ja se vielä suurempi huono puoli oli se, että mä en enää pääse tekemään kylkitsarkeen näillä White Lioneilla, että mä olisin päässyt tulemaan. Ne vielä olisi, jos siinä olisi ollut 1 rivi enemmän, niin sitten olisi nähnyt sen kyljen. Ja muita klosiksia, niin täällä oli klosis, eli tää päättyi tasan ja Combat Reformilla pisti pikkusen tiiviimmäksi, että pääsi eteenpäin. Niin täällä taas jälleen kerran Wargeistit pelkäsivät ja ei pelkäsivät väärä, siis mikä Frenzy-testin failasi ja eihän se tästä tuplakutosta tullut. Ne Reaverit on hyvin pelannut ne pois pelistä. Wargulfi täällä uhkaa inhottavasti Spearmaneja ja redirektaavat sudet. Ja taikuudesta sen verran, että kästättiin Curse of Years tänne Swordmastereihin, niin ne on tuossa muuten ruumiit Swordmastereista ja se tuli Irresistible Forcella ja Magical Feedback teki mäsää ja käytännössä lopetti muuten taikavuoro. Eli tästä lähtee haltioitten toinen vuoro ja onpas tää aika noloon tilanteeseen nyt päästänyt tässä veteraanipelaajan. Naurettava. Mutta ei siinä mitään, niin eiköhän tästä nousta. Ahas, tässä on High Elfien toinen vuoro päättynyt ja kyllä tällä hetkellä tuntuu, että on nyt kyllä jotain kummallisia päätöksiä tehty täällä näin, niin täällä taas grindi jatkuu, siellä 1 Silverhelmi kuoli ja yhteensä niin Crumple Combatin yhteydessä niin 12 kuoli tuolta. Hei, me unohdettiin muuten tää kombatti ihan vallan tästä, tää pitääkin mennä vielä. Oi että, katsotaan ettei siinä mitään yllättävääkään. Tässä oli tämmönen surullinen shakkimattitilanne, täytyy nyt kommentoida, että nyt ei kyllä toiminut meikäläisen aivot yhtään.
Mä tein tässä Swift Reformin tässä, odotin tän Wargulfin hyökkäystä. Sitten mä tajusin tässä, että niin mähän pystyn kyllä ihan täysin noilla Reavereillä redirectaan ton Wargulfin pois pelistä. Ja no nyt kun mä pyöräytin ton tollain päin ja mä en pystynyt vellereitä kästään mihinkään, enkä pystynyt kästään Magic Missileitä niin oikein mihinkään järkevään, niin oli kyllä paha moka. Sitten täällä Swift Reformin failas olisi halunnut vähän tuoda tuota Phoenix Guardiakin tuolta. Ja tää oli vähän toinen pakkorako, että noilla on nyt pakko susien kimppuun ratsastaa ja sitten ajaa siitä sitten tonne eteenpäin. Ettei toi Wargulfi overrunnaa persuksiin ja 2 kuoli Dangerous Terrain testiä, eiköhän ne lopu kuole tuolla staattiseen combat resoon. Semmonen positiivinen vire oli, että maagi, sisterit onnistu tappaan ton Necromancerin tuolta päältä. Ja taikuudessani tuli melko hyvää dispelliä ja Irresistible Forcella koitin Dwellerillä säkällä tota Wargulfia pois. Vähän epätoivoinen yritys. Onneksi Throne of Minds esti sen Irresistible Forcen aika maukkaasti. Ja sellainen oli vuoro 2 ja katsotaan kuinka pilkottua haltijaa tulee vuorolla 3. Niin, Vampire Countsien 3. vuoro on käyty. Täällä jäi vielä 15 skeletonia henkiin ja ne onnistui vielä, se ruumis tuohon näkyviin, niin grindaan yhden sieltä pois ja harmillisesti ei päästy siitä jatkamaan. Graveguard koitti pitkään sarkeen White Lioneihin ja epäonnistui. Nämä Hexwrightit sai Swordmasterit juoksemaan karkuun. Hetkonen, ei niitä noin paljon ole kuollut. 100.2 vaan. Niitä. Joo, niitä kuoli vain 2 näköään. Ne jäi tonne matkan varrelle. Perkele, kaikki lasketaan. Ja sitten Ristreinas pursuitin, että ei halunnut mennä tonne kovaan staattiseen kylkeen siinä. Ja täällä Wargulfi sarkes näihin reavereihin ja siinä kävi sieltä, että mä otin taktisen play ja toivoin vähän, että pääsis tonne taistelemaan, mutta ei onnistunut 4. leadershipin redirectit ja ajo sinne ja tappoi ne. Tietenkin kun ne flias, niin tappoi. Dragon Princeit onnistu 4 mäsää tekee ja voitti kompatin yhdellä ja hirveästä väärästä ätäkkää huolimatta, niin kyllä se Dragon Armorin 6 parti vaan hyvä on. Sanotaan näin. Se menee siinä. Niin tästä alkaa sitten haltioiden vastaisku ja katsotaan kuinka käy. Niin, High Elfien, onko tää nyt sitten... Helvetti, mulla on mitään käsitystä monesko vuoro on. Niin väsynyt, kun alkaa tässä yön pikku... Onko tää muka 5 jo? Tää on 4. 4. No joka tapauksessa, joku vuoro. Eli... Kello on 4 yöllä ja vielä menen. Kyllä, vitu hyvä peli. Spearmanit onnistu paskomaan nämä Wargeistit Flesh to Stonein ansiosta. Earthbloodi estettiin siellä ja Flesh to Stonea ei onnistuttu estää. Swordmasterit rällys. Täällä Dragon Princeit sai surman 1000 iskusta. Hulu ei onnistunut tekemään sitä mitä piti, eli murskaamaan vaurioitunutta vankkuria, vaan se jäi 1 woundilla eloon ja sieltä olisi tullut äärimmäisen tärkeä. Siitä olisi tullut itse asiassa 2 combat resoa lisää kuin se. Mä olisin muuten pässännyt tuon break-testin perkele, jos toi Hulu olisi päässyt. Tärkeä juttu. Tärkeä juttu. Varsinainen Klosis kävi. Tässä on aika hyvän näköistä kuvaa, että meillä White Lioni pelkäs, eli täällä Vampyrillä oli se kyky, että pitää rerollata fearitestit. Ja ne taisi muuten failata se ihan natiivisti. Sieltä tuli... Siellä oli 10 mäsää tuo toisella puolella ja täällä tuli 16 mäsää. Ja onneksi Tupporni piti White Lioni piti ne kurissa ja siellä Phoenix Guardi. Tässä oli juuri oli puhetta, mä puhuinkin, että tää metta on perseestä ja tiesin sen kyllä Chargetessakin. Niin
ei ollut niitä ränkkiponuksia eikä steadfastia, niin nämähän lähti sitten rynniköimään sieltä. Ja tietysti kolme noita Phoenix Guardia kuoli taistelussa ja tietysti nyt toi lippumies, kun ne breikkasi. Täällä tää jännä taistelu voitettiin. Jos jotain positiivista haetaan lisää, niin sentään sisterit pääsi vihdosta viimein näistä hexwriteista eroon. ne lähti siitä. Mutta nyt näyttää pahalta tää tilanne, mutta eiköhän tästä vielä jollain tavalla selvitä. Eikö siitä sitten alkaa Vampire Countsien seuraava vuoro? On sitten Vampire Countsien, niin tämä on nyt sitten 4. vuoro mennyt, eli lyhytkäisyydessään niin Wargulf joutui sarkeamaan tänne kiinni, että täällä sitten pääsi huulit harrastaa läheisyyttä Spearmaneen kanssa. Ulos oli se, että 4 Spearmania kuoli, kiitos Lestystone. Täällä kuoli, mitä se oli, 7 plus, ja sä hävisit 5. Eli 12 niinku Crumpleinen hulu. Sai vankkurin matalaksi. Niin on niinku arvata nää 2 leijonaa ei siellä vampyyri hoivissa hirveesti saanut pelastusta. Oi vittu. Tosi hyvä peli. Käytössä. Vampyyri onnistui kästää Invocation of Nehekin, eli tonne tuli lisää joku 10 ja tänne tuli 8 ja hiila sitteensä. Ja sitten mitähän muuta. Unohdin viime vuorolla, me pelattiin vielä sen verran, että nää reformas siinä, teki combat reforma. Nyt sitten katsotaan mitenkä äijän käy, niin painetaan haltijoiden vuorolle. Vuoro on päättynyt ja nopealla sisterit pisti Wargulfin matalaksi. Sitten täällä Swordmasterit onnistu tuleen antaa tulitukea Spearmaneille ja kaikki mureni kuoli. Siellä kuitenkin 1 Swordmaster ja 3, niin ei ollut paljon loitsimisista hyötyä. Magiassa kävi sillä lailla, että tänne kästettiin Lestystone, Irresistible Force ja no se siis meni läpi tietenkin, mutta sitten tuli Brain Magic ja menetin 2 leveliä ja sitten lähti Lestystone sekä Throne of Minds pois. Nyt alkaa käsittääkseni sitten 5. vuoro. Katsotaan mitenkä noitten kivetettyjen Phoenix-kaartilaisten käy. No niin, eli 5. vuoro on päättynyt ja lyhyesti ytimekkäästi, niin täällä yritti pitkään sarkeet zombit, eivät onnistuneet. Sitten taikuudessa niin Hellish Vigor meni läpi, tanssimakkara dispellattiin ja losis meni niin, että woundit meni tasan ja pari staattista enemmän, hänellähän on siis lippu ja sarke, mulla ei ole enää lippumiestä, niin olisin breikannut, mutta loistavasti täällä Pespi sitten suojeli miehiä ja pysyi paikoillaan. Ja mennään sitten haltijoiden 5. vuoroon. Niin, täällä on High Elfien 5. vuoro lähtenyt. Onnistunut multiplet sarke. Tuotti tulosta ja oliko se lopulta 5 hävisi. Siellä kyllä yllättävän paljon Phoenix-kaartikin sai läimää. Nyt ei, Vardit ei pyörinyt tuttuun tapaan. Muuten se on 6. vuoro on alkamassa ja siinä sitten otetaan miehistä niitä. Tässä oli Vampire Countsien 6. vuoro ja siellä Charges taloon, zombi horde. Ja taisteltiin, taikuus meni sillä lailla, että Invocation of Nehekkiä yritettiin, dispellattiin se pois. Ei vaan pääse jantterit kasvamaan liikaa. Ja siellä 8 Graveguardit tapettiin messevästi tasan taistelussa ja sitten mutken ansiosta niin Vake tuli Vampyyrilordin viereen ja Lordi veti sitä pataan aika lahjakkaasti ja sen jälkeen Lordi kuoli combat resoon.
Ja sitten tossa vähän arvioittiin, että olisiko tossa mahdollisesti 3 äijää kuoli siihen kenraalin kuolemaan, mitä noita nyt sitten noita zombeja tossa on, niin täältä pylkitsarkeilla ja tommosilla, niin olisiko sinähän olisi pitänyt tehdä joku 25 mäsää. Että toi olisi toi zombiblokki räjähtänyt, niin että olisiko saanut sen sitten viimeisellä vuorolla pois pöydästä. Ei ruvettu sitä sitten tutkimaan sen mahdollisuutta. Kello tuli helvetin pitkä peli. Mutta eiköhän tässä kuitenkin handshake kuulu asiaan. Näin on. Kiitoksia Mikolle pelistä.